Äitistä надо пропускать. Millaisia kokemuksia kuuntelijoilla on? Oliko ilta menestysväinen? Надо смотреть, а тут слева должен быть отель. Tanssilla voi ihastuttaa ja mikä ihastuttaa. Unelmat ovat totta nimimerkillä. Kalliorannassa Kuopion Rönönsaaressa koin 60-luvun alussa 17-vuotiaana unelmieni tanssiilla. Olen Merkel-majassa asunajan saksalaisen kanssa. Hänellä oli valkoiset kengät ja hän tanssitti. Вот, точно, вот он. Смотри-ка, блин, навигатор какой. Только как здесь как Ну, сюда поставим. Siinä alkoi olla jo heinäkuun tunnelmaa. Прибыли к месту назначения. Totesi jotakin. Anneli vuosimalli 72 todennäköisesti siis. Hän kertoo harrastaneensa lavatansseja 90-luvulla lähtien. Välillä on ollut taukoa, mutta aina silloin tällöin tulee päivitettyä lavojen tilannetta. Kulttuuri on muuttunut selvästi vuosien aikana. Ihanaa, että fuskut ja bugit ovat saaneet nuoret innostuneesti liikkeelle. Koin kuitenkin, että aiheuttaneet aremmille korkeamman kynnyksen lähteä lavalle. Enää ei ihan pysty metsästä viestittää, että lavatanssit on siksikin kivoja, että siellä tulevat hameessa ja korkkareissa. Tällainenkin, joka tavallisesti tallaa farkussa, voi luontevasti pukeutua lavalle naisellisesti ja vielä noudattamatta vinkamuotia. Tansseissa on ripausteatteria, odottaa vähän tavallisuudesta poikkeavan roolin. Ja Annekin puolestaan kirjoittaa, että aina kun mahdollista, niin tanssilavoille vien mieli kerran ollessani leikkakaverin kanssa lavalla seuraava hauska juttu. Знаем, есть номер. Vessasta ja pääsin Вот и приехали.